tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me käydään läpi Donate-boksit. Ja ne on silleen semi-täynnä, ei niinku ihan täynnä, mutta kumminkin käydään vähän läpi niitä. Eli nyt avataan nämä Donate-boksit. Näissä voi olla jotain hyvää tai ihan sama. Kaikki käy. Saa donata, jos haluaa. En pakota ketään donaamaan, mutta arvostan kovasti, se tukisi mua ja pääsee videolle ylemmäs. Mutta Lista donas mulle tämmösen glimmerin, missä se on tässä tämmösen glimmerin. Mutta aloitetaanko kummalta puolelta? Aloitetaan vasemmasta, let's go. Okei, täällä ei ole paljon mitään, mutta se ei haittaa yhtään. Ratteks donannut 3 piksiä vai? Ratteks donannut 3 piksiä. Heti lähetti aika kovalla liikkeellä silleen, että 3 piksiä oikeesti. Ja ukkipojalta 2 hammasta. Mulla on nyt 6 piksiä. Pitäisikö noi kivettää tai jotain? Pitäisikö mun kivettää ne piksiä? Mulla on 6 piksiä täällä. Okei. Kiitos Mikko Gamer Gladiator helmetistä. Ja kapea Thors helmet. Kiitos paljon, hei. Kiitos. Mä en saa käyttöä. Mä oon niin pieni levelä. Pahoittelen. Okei. Ihan jes arvo. Mitä ihmettä? Pluto. Thunderbolt Blade. Ja Blue Dragon Wingsit. Vapsu. Ja Bunenators. Mitä ihmettä? Joo, mitä? Tää on 8K vai? Mitä? Ja sitten huligaani donas tällaisen. Tänne ei ole PV-myyntejä, mutta ei se mitään. Seuraava boksi. Tää on mukava. Abyss-helmettiä, vähän alien-maskeja. Ja kaiken näköistä. Kiitos paljon näistä. Seuraava. Minä katson hyvä tahdilla. Okei, Sisuplace. Mitä? Firefly Lanterni. No juu. Täältä vähän kaikkea. Vitsi, mä osaan lausua. Okei, ja kiitos myöskin Perrulle tosta rodista. Se on tällaisen rodin. Timberglass rod. Ei paljon arvoa oo, mutta ei se mitään väliä. Mulla ei oo rodia tällä hetkellä. Joten tulee ehkä hyvin käyttöön. Meidän viimeinen boksi. Olemmeko nyt ihan tosissamme? No olemme ihan tosissamme. Black Bear. Mitä? Sampuks kiitos. Kiitos myöskin teille muille Pixie Wingsseistä ja... Mikä tää on? Naval Officers Rapier. Kiitos Potalle. Mitä? Taso. Kai tälle paljon arvoa ei saa haittaa, mutta ihan hieno kyllä. Mä tykkään tosta. Mut siis, kattokaa mitä me saatiin. Vaikka noi ei ollut ihan täysiä. Me saatiin täältä vaikka niinku Firefly Lanternia, Gladiators helmettiä, Blue Dragoneita, Pink Mittens juttuja ja ja 7 piksiet vai?